Aina, aina robottiimuri. Onko teidän robottiimurilla nimet? Oh. Nyt oli muuten hyvä. Yhdellä oli Roope Sauleminen. Ei niin monta suuntaa, mihin mennään. Niin monta suuntaa, mihin mä en halunnut mennä. Joo, sillä, että jos jauhat levii pitkin lattiaa, niin se kuuluu saman tien. Tai imuri tekee. Ei ihminen, imuri. Nyt meni akut liian täyteen, että tuntuu olevan energiaa vähän. Hirviniemet. Roopella. Niin. Väitetysti lapset imurilla. Lapset varokaa, sieltä tulee Hirviniemi. Nyt olisi aika se. Ja pieniä teknisiä ongelmia. Se on suut makosaksi. Marja Tyrni äänellä. Jutkube. Isi, miksi toi imuri koskee mun jalkana? Ai saatana! Miksi toi imuri koskee mun jalkaa silleen oudosti? Ei imuri pyydä. Joo. Mä olin tullut koulusta kotiin, niin toi imuri pyysi jatkoille. Sanoit, että pitäisi ottaa vaatteita vähän vähemmäksi. Joo, tuun tähän sohvalle istuun viereen. Ja tällä kaudella possessa taas imuri. Senkö takia ne ottanut mua tekemään sitä robottiimuri act-outtia? Vuoden sketsihahmo putoksi. Ai. Mut siis vuoden sketsihahmo robottiimuri nimeltä Aku Hirviniemi. Sut makiaksi. Ai.